Totta kai sitä niin aina haluaa uskotella itselleen, että kyllä se tulos tulee ja pääsee vielä kuntoon. Koska jos sen siinä vaiheessa tulee, että en mä voi päästä kuntoon ja ei tulos, niin ihan turhaan sinne jos lähtee. Täällä ollaan kisapaikalla. Tässä on kyllä aika päheet maisemat. Tuolla näkyy stadioni. Se on noitte tossa niinku välissä. Komea lentomäki löytyy. Siitä on Ahosen Jannekin letka ottanut melko se hypy joskus aikana tonne Montun pohjalle. Päällikkömesta. Aika hyvin irtoa. Ei oo paljolti enää se päälle. Tonne tosiaan menee noi distanssiladut aika hemmetin korkealle. Jonnekin tonne ihan sairaan kauas alas. Ne laskeutuu. Korkeuseroa on siis todella paljon. Meillä on tänään tosiaan tehoharjoitus. Vitonen VK:ta, sitten 4 kertaa rinttilatu silleen nouseva tehoisesti, että varmaan 2 viimeistä vetoa alkaa olla aika lailla kisavauhtisia. Vähän pidemmällä palautuksella. Otetaan niin sanotusti löysät pois alta. Tässä on semmonen 5 päivää aikaa sitten itse kisaan, niin uskaltaa vielä vähän raapasta kovempaa. Mä jatkan mun veryttelyä, tein vähän suksitettiinkin tos äsken. Kohta mennään. Treeni tehty. Täytyy sanoa, että paljon pitää tapahtua seuraavan 5 päivän aikana, että homma lähtisi toimimaan. Influenssa jäljiltä, kun oli 5 päivää kuumeessa, niin meno oli sen tuntusta. Se tuntui koko ajan pahalle, perusmatkavauhdissa ei kulkenut mihinkään. En pysynyt edes kunnolla poikien perässä noissa kaikista kovimmissa vedoissa vielä tuohon loppukiriin. Aika huono oli kyllä, mutta totta kai mä ootin sitä, en mä tuottanut katsoa mitä huippukulkuu. Et nyt vaan täytyy toivoa, että tästä palautuu tai treeni veisi eteenpäin, saisi sen kulun takaisin, mutta totta kai kiirehän tässä on, että on kyllä tosi iso ihme, jos jo ensi torstaiksi saisi semmoisen ihan huippukunnan, mutta totta kai parempaa se varmasti menee, se ei ole, ettei tästä ainakaan huonone, että se on positiivista. Mut joo, Arto tuossa huuteli, että kulma autokyyti lähti jo, mutta ei se lähtenyt, kun Jonikin on vielä tossa. Mut joo, nyt on tosiaan lauantai, huomenna ihan kevyt päivä, vähän niin kuin jopa lepo, hölkkälenkki. Sitten maanantaina vähän pk-lenkkiä ja salia, tiistaina kevyttä lenkkiä, keskiviikkona pientä aukaisua ja sitten torstaina on itse showtime. Siellä on Norjan rekka tuolla, sitten oli se yhdistyrekka jossakin tossa. Onhan näillä norjalaisilla, niin niillä on tollanenkin tossa. Tai joku niin kuin niiden yhteisrekka vissiin. On kleepuja ja vengi. Niillä on ihan hyvät tilukset kyllä tää. No niin, nyt olisi aika esitellä meidän hotellia vähän ja etenkin näitä huoneita. Tässä on tämmönen käytävä. Käytävä on tämmönen kylmä, koska meillä on nää ikkunat tässä auki, koska tässä on vähän juttu, että tuossa kämpissähän ei ole omia ikkunoita ollenkaan, joten ilmanvaihto on vähän nihkeä. Ja pitää käytävä pitää kylmätä, että sieltä tulisi vähän viileämpää ilmaa. Esitellään tästä poikien huone, tässä asuu Nipa peremmälle. Ja Ville. Tällästä. Mitäs täällä äijät on touhunut? Ei tässä mitään.
vähän rötvetty. Homehutaa, maataan sängyssä. Miten sä ootte mieltä tästä kämpästä? Tää on tämmönen niinku tasaisen sottanen meillä. Ei mitään ihan katastrofia. Tämmönen kolta. Ihan just mahtuu kaksi. Vähän ehkä niinku vois tilaa olla enemmän. Paljon kamaa, mutta kyllä tässä nyt jotenkin... Kyllähän tässä niinku asuu. Ollaan ristitty tää mummo tuvaksi. Tää oli vähän semmonen pikkasen tuntunut. Onks tuleeks se niinku tästä? No, onhan tää vähän tänne mummokaan. Siis tää täkkihän on niinku, tää on niinku se ihmetyksen aihe. Että tämähän ei oo niinku... Tässä ei oo täkkiä siis, vai? Niin, tässä ei oo niinku tätä niinku... Mikä se on? Pussila? Niin jo. Tässä on vaan tällainen niinku... Päiväpäivä. Tätä me niinku ihmeteltiin, kun tultiin. Mut siis tämähän on mun mielestä ihan hemmetin epämukava näin suomalaisittain, kun on tottunut sellaiseen, tiiäks? Kyllä. Siis niinku, että sä voit mennä silleen... Laittaa sen jalan, jos sulla on kuuma, niin siihen päälle. Nyt tossahan se on niinku tolleen, että kun sä vähän pemotat sitä, niin se lähtee siitä huitsi hemmaa. Täällä aloitan ihmisellä kyllä peittää. Tää on kuumi ihmetyksen aihetta. Kämpä esittely menossa. Onko sulla isompi? No ei oo kyllä juuri isompi. Oot se omas? Mä oon tuon Anttulan. Ai niin. Siis kuivaa tuosta tilaa ei vissi ihan hirveesti oo. No ei. Kosteusprosentti varmaan 100. Tää ei oikein kuiva mikään. Tuollakin tommonen tuutti huutaa koko ajan. Pönttö vedetty, on se käyty vetänyt. No. Niin no, tommonen. Huutaa koko ajan, mutta ei mitään tapaa. Mä väitän, että näyttää ehkä jopa paremmalle, että kämppä mitä tää oikeesti on, mutta ei tässä mitään valittamista silleen, että kyllähän tässä nyt asuu. Joo, ehkä jos toi lakana olisi niinku oikeesti tota niinku normilakana, niin se olisi ihan huomattavasti parempi. Mä oonhan tähän tottunut. Alku oli vähän tunkkainen, mutta ei sitä enää ole. Ja sit toi on ehkä pieni miinus kyllä, että tosiaan kun tästä joku avaa tän niinku oven tai ainoan ikkunan, niin se vie tuohon käytävälle. Sitten on niinku pakko pitää toi käytävä kylmänä. Et ne kammat ei kuivu sielläkään. Täällä on kosteusprosentti 100 ja tuolla on niinku viisaset lämmintä. Joo, tällaista. Uusi päivä, uudet kujeet ladulla. On aika viimeisen päälle. Onko näin lämmin? Teepaita keli. Aika hyvän näköinen latu. Tunti 10 kestää lenkkiä, että ihan niin kuin silleen aika hyvin latua. On. Käydään katsomaan. Me ei vitti tuo kisaladulla hirveästi hiihtää. Reiskahan nyt varmaan jaksaisikin siellä hiihtää lenkkiä, mutta se on aika kova toi kisalatu, niin otetaan vähän helpompaa lenkkiä. Lähdetään katsoa tohon suuntaan. Ei mikään mätö vesikeli tässä. Aika vakka suunta. Ei, siis karkee. Karkee on kyllä. Niin toivottavasti vähän pidempää karkee. Onko aurinkorasvat laitettu? Voi olla ihan tarpeeseen. Pakollinen. Voi tulla ihan tarpeeseen. On kyllä mahtava keli. Eilisen lepopäivän jälkeen ei ole kyllä mikään kauhean häävi kulku, mutta tää vähän kompensoi tää hieno aurinkonpaiste ja viimeisen päälle latu. Nyt ollaan varmaan tällä ladun korkeammalla kohdalla ja semmonen 52 minuuttia on nyt hiihetty ja 14,2 kilsaa. Aika nopea muuten keli. Ihan pirun nopea. Aika siis jopa rapsakka ollut tossa, että nyt alkaa vähän vettyä, mutta varmaan vähän vauhti hidastuu. Mutta. Onks tarjennut tuolla? Oo, vaikka niinku teepaisit sitten hiihtää näin, niin toi keli ei silti ole semmonen mätövesikeli. Ei oo. Oikeastaan aika musta pohjakin menis varmaan täällä. Menis. Ransu ton alla. Mullakin on vissiin keltapohja. Mullakin on ransu. Joo. Mites Jonilla kulki? Nahamaa on vielä tallilla. Juho oli vissiin vähän polttanut itsensä tossa. Me katsottiin vähän siihen malliin, että oli kuulemma aftersunia kerjännyt tuolla päivällisellä. Tunti 10 kestää kierros, nyt on 50 jotain kelloa. Mä veikkaan, että me lasketaan tuohon, että me ollaan vähän nopeampia. No. No se oli Halosen tunti 10 kierros. Meillä on joku 50 minuuttia. Tietysti se voi olla ihan hyvä asia, että meillä se on vähän nopeampi. Joo. Tää olis kyllä tietysti aika surullinen tilanne. Meillä menis tunti 20, kun vastaan se tunti 10. Tulis
tein siinä. Tunti 40 ja 27,5 kilsa. Aivan hyvä makun. Ei kyllä mikään ihan häävikulku ollut. Tänään vähän salille IP, niin eiköhän se siitä hermoitus laittaisi vähän löytyy. Täällä oli kyllä mukava loikotella menettävästä aika loivan puolesta lenkki. Nyt ollaan täällä meidän välipalan huoneessa. Tässä on ihan hyvä kattaus. Kaiken näköistä sorssia. Mitä satit? Näillä eväillä lähdetään tänään. Näillä eväillä rakentaa. Meillä on myös oma kahvin keitin siellä. Banaanejahan varmaan menee vähän pähkinää. On sikapuuroa, normihiutaleita, leipää, appelsiinia, omenaa, vähän varrasleipää, saadaan vähän suomalaiset fiilis tähän meininkiin. Sitten tietenkin on kumihanskoja käytetään ja käsidesiä, jotta ei taudit leviisi ihan niin herkästi. Ja sit meillä on täällä oma jääkaappi. Mitäs sieltä löytyy? On vähän jogurttia ja juustoa. Ja joku on vissiin pärjännytkin hiihtokilpailussa, kun on palkintojuusto. Älä kato minua. Ei ehkä ollut sinä. Oliko se Arsi sitten? Ei ollut. Kuka se sitten on voinut olla? Mä oon jossain siirtävä homma. Onko sulla varmasti näitä lisukkeita tarpeeksi tuossa sun puurossa? niin myrkyllisen näköinen annos. Mä en tiedä, että uskallanko mä itekään syötä. Miten sulla on niinku, mikä se pääraaka-aine siinä on? Siis tää pitäis olla niinku puuro, mutta tää niinku, iltapuuro. Tää on niinku tommonen sopan kaltainen juttu. Sitten tämmöstä mustikkajauhoa, mysliä, banaani ja hillo. Ja sitten? Sitten on niinku se puuro vähän niinku. Onks sulla tääkin siin? Joo, siis jos on sopan kaltainen. Milloin remillä seuraa sopan? Onks se remi niinku tappanut sen maksalaati, kun vaan miten se näin? Joo. Väriväristä. Sulla on hieno paita. Joo, tää on tän Sarkkisen Joonaksen oma merch. Kuulemma uusi droppi tulee kohta. Lappaja. Mä oon ite ostunut sen, se on niin persoonallinen. Ei se anna näitä ilmoituksia. Joo, eikö siinä. Iltapalat syöty. Tänään on tosiaan ollut kevyt päivä. Aamulla on hiihto ja iltapäivällä lyhyt juoksu. Ei mitään kummosta. Aika raskas tuo hiihtäminen on kyllä tuolla kisaladulla, koska se on tosi märkä se keli. Ja totta kai ladut on todella raskaat, joten hirveä semmoinen niinku helppo ja kiva olo siitä jäänyt, mutta sellaista se on. Lämpimät kelitkin vielä päälle, ei ole ihan tottunut tähän, niin kun on tuolta vähän pohjoisemmasta, niin siellä on pakkaskelejä yleensä ollut, niin vähän semmoinen tottelukysymys tässä on, että kerkeekö siihenkään niinku tottuu, mutta eipä siinä. Huomenna vähän aukaisuu, viimeinen päivä ennen kisapäivää. Tehdään varmaan sinne pikkunätti, pari kierrosta VK:ta, vähän lyhkäsiä päälle. En usko, että tehdään kovempaa kierrosta. Katsotaan nyt vähän, mikä on tilanne, mutta varmaan riittää vähän lyhyempikin. Ettei mene sitten niin sanotusti jäseniin se huominen reeni. Niin, siinäpä se. Eipä siinä oikein muuta kummosta kerkeä tehdä muuta kuin... Niin. No niin, se olisi teho. Viimeinen teho ennen. H-hetkeen. Huomattiin tosiaan, että tässä oli se, jos muistatte, niin se Norjan vippirekka, niin ei oo enää. Se on siitä nyt hävinnyt jonnekin. Ilmeisesti siinä oli vähän jotain salomista tullut, en tiedä. Olihan se aika brame. Onko pojat lyönnissä viimeistä tehoa varten? Katsotaan. Ei enää mitään tarkoitusta kerkeä tekemään. Ei kerkeä. Tää on virheen ylläpitämistä suorissa. Ei olla näin aikaisin oltu vielä täällä kisapaikalla, niin täällä on kylmä. Aurinko ei ole vielä päässyt kukkulan takaa tulee. Olikohan ehkä joku aste kaksi vaan lämmin. Kylmä! Ei mitään, lähdetään. Ehkä joku yksi pieni suksitesti, pari, mutta ei tässä kannata, kun tää on niin eri aikaa kuin kisa. Nyt on
useampi päivä vierähtänyt. Viimeksi taidettiin olla avaustreenin tunnelmissa. Ja nyt on tosiaan kisat on hiihdetty. Mä oon itse asiassa palannut Suomeen. Mä oon mun lapsuuden kodissa tässä Perniössä. Huone ei ole ihan sama, missä mä silloin aikana olin. Varmaan 2013, kun mä muutin täältä. Siis 10 vuotta on siitä aikaa, kun mä oon täältä muuttanut pois. Mutta aina välillä silloin tulee käyty täällä Perniössä. Kisat oli kyllä ihan valtava pettymys itselle. Ehkä se niinku pettymys tuli jo silloin paljon aikaisemmin. Sairastuminen, influenssa siihen. Monta päivää kuumeessa. 3-4 päivää myöhemmin kipeäksi, niin peli olisi ollut aika selvä siinä mielessä, että mä olisin kerennyt niin vähän harjoittelee, mutta mulla oli just sopivasti aikaa siinä, että mä sain semmoisen niin kohtuullisen fiiliksen kuitenkin kroppaan. Mä ajattelin, että mä pystyn ehkä taikinoimaan, mutta ei vaan riittänyt. Toisaalta taas sitten MM-sprintti olisi vaikka ollut 4-5 päivää myöhemmin, niin mä olisin voinut olla ihan eri kunnossa ja ihan eri tulos tehdä. Että se oli niin kuin, siinä laskeskeltiin oikeasti päiviä, että kerkeekö sitä päästä kuntoon. No, en päässyt kuntoon. Pari kymmenystä tuli jäätyä jatkopaikasta, ei riittänyt. Jos olisi päässyt jatkoon, niin jollain pienellä lahjalla olisi voinut tehdä hyvän tuloksen, mutta en mä tiedä sitten. Kyllähän se niinku aina on sitten semmoista niinku tuuria ja jossittelua. Ja eihän se nyt niinku, eihän tämä hiihto siihen perustu, että kyllä se kunnos pitää olla, jos haluaa hiihtää lujaa. Samalla siinä meni myös pari viestipaikka, hiili huonosti. Huonosti sen Pertsän kisan, niin en päässyt hiihtää pari viestiä. Se oli myös toinen iso tavoite itselle. Hiihtäessä pari viesti ja tiesi, että tänä vuonna mä niinku ylivoimaisesti lähimpänä sitä paikkaa, mitä koskaan ennen, mutta ei vaan. Näin se homma vaan välillä kääntyy. Et pienistä asioista kiinni, sairastuminen väärään paikkaan, niin tämän vuoden arvokisat oli taputeltu. Mutta kisoja on vielä paljon jäljellä. Tästä päivästä lähtien noin pari viikkoa, vähän reilu, niin on Rammen. Siitä mennään vähän Faaluniin, siellä vähän rinttiä. Sitten mennään Tallinnaa, on Helsinki Ski Week, iso tapahtuma Helsingissä Olympiastadionilla. Ja siitä vielä sitten Lahteen, kauden päätös siellä, siis maailmankappin kauden päätös on siellä. Joten on hyvä loppukausi tulossa. Sitten totta kai vielä Inari SM:t ja Rovaniemen Suomen kappi viimeisenä. Eli kyllä tässä vielä kilpaile pääsee. Tähän voisi vielä loppuun näyttää meikäläisen pikku palkintokaappi. Junnuna on tullut kierrettyä kisoja ihan jonnin verran. Siinä on muutama SM-mitali. Toi lasinen pysti, niin se on nuorten pohjoismainen mestaruus. Tai maskotteja, mitenköhän muuta hienoa täällä on. Johannan kuva näköjään on. Siellä on muun muassa mun SM-mitali 800-selta on yleisurheiltukin joskus. Sitten on perus tommosia pokaleita. Kaikista hienommat pokalithan ne näkyy tuolla takana. Pellon Ponsi järjesti aina siellä Lapin kiertueella. Olikohan se Tornion Laakson kappi vai mikä mahtoi olla. Niin siellä oli aina hienommat pystit. Pari näkyy tuolla tommoista valtavaa. Vähän vanhoja numeroliivejä näyttäisi olevan. Almaty, nuorten MM-kisat 2015, viesti, avausosuus, olisikohan joku distansmatka, varmaan harjoitteluliivi. Sitten näkyy tuolla taustalla Valdi Fiemen nuorten MM-kisan liivejä, tuossa muun muassa yksi. Sitten on jotakin, tuossa näkyy vähän tipahtunutkin yksi liivi, jotakin mun ensimmäisiä maailmankappikisoja. Porukat on säästänyt kaikki tänne, mun mielestä se on kyllä kiva, näitähän on kiva joskus muistella. En tiedä, mitä näille kaikille pystytä tulee joskus tapahtuu, mutta kyllähän nyt on kiva katsella aina silloin, kun on mennyt huonosti, että on sitä joskus pärjännyt vähän paremmin. Sitten täällä on nuorten olympiafestivaaleilta. On saanut sisupuukon 2013. Olin siellä pronssilla, muistaakseni taisi olla sprintissä. Oli kiva tulla käymään Perniössä, niin voi muistaa, että on sitä joskus hiihto kulkenut. Se ei tällä hetkellä kuljen. Eipä siinä hei. Kiitoksia tästä videosta. Se ei ole aina ihan itselle helppoa kuvata tuolla arvokisoissa. On paljon paineita itselle ja muutakin tekemistä ja hässäkkää siinä. Toivottavasti nautitte kuitenkin videosta ja palaamme hyvin pian takaisin lähettimien ääreen. Siihen asti moro!